Harri Launi on taideliike. Niin on huonoksi mennyt. Pitäisi varmaan lopetella. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäisi. Ostas pois ja katselis, jos jotain löytys. Ei se ole minkään arvone, jos ei sulla ole tekijätiedossa. Isä, voitaisko me jutella? Sä keräät seinät täyteen jotain vanhaa skeidaa ja aina luulet löytäväs jonkun ison kiarteen. Tässä on nyt kyseessä vähän eri luokan teos. Sitä mä vaan en ymmärrä, että minkä takia se ei ole sitä signeerannut. Sama koko ja kaikki toi. Mä oon aika varma, että se on reppini. No niin, jos sitä kunnolla tutkit. Olisi ollut kuitenkin kiva tietää, että minkä takia se ei sitä signeera. Sodunosin Eftepavi hadde on tätä taulan. Mulla vaan sattuu olemaan rahat vähissä just nyt, niin mä. Mä oon itkenut sun takias niin monet itkut. Mitä sä oot mennyt puhumaan mun taulusta? Sinä siellä! Niin sitä, etten ollut sulla enemmän tukena. Tuota 400 tässä edessä, 2600, 5000. 9000. Ja puhelimessa tarjottu 9000 euroa, niin etu.